ei voin kuvitella, että tällaista voi tapahtua tai tällaista tulee. Tämähän on niin kuin ennen vanhaa Raamatun veden paisumus lykäsee päälle. Meidän liikennevalvonta soitti, että Phuketin kentän yli on mennyt hyökyaalto. Ja silloin me pystyimme miettimään, että mikä voi olla hyökyaalto, sellainen, joka menee kentän yli. Ei ollut hajuakaan tällaista tsunamista siinä vaiheessa. Ja sitten ilmoitettiin samalla, että meidän on kone menossa tuonne Phukettiin, että mitä sen kanssa tehdään. Jossa vaiheessa niin Valkeakoskella kun asuin, niin tein spontaani päätökset, tein muuta kuin vaatteet päälle ja työmaalle tänne katsoon, että mitä täällä oikein tapahtui. Ja pikkuhiljaa tuossa matkan varrella, kun se puolitoista tuntia Valkeakoskelta tänne kestään, alkoi selviä, mitä kaikkea siellä oli ollut. Ruvettiin onkin tietoja joka puolelta, joita ei saatu. Eihän niitä, kun ei kellään ollut tietoa, niin mistä sitä sai. Ei ollut matkatoimistojen ihmisillä, ei ollut meidän virkailijoilla Bangkokissa, ei ollut lähetystöllä, ei ollut ulkoministeriöllä. Kaikki vaan oli suuren hämmennyksen vallassa, että mitä siellä oikein on tapahtunut ja mihin päin ne ihmiset on lähtenyt. Saman tien niin ruvettiin suunnittelemaan ihmisten evakuointia ja meillähän lähti ensimmäinen kone täältä jo sitten Tapanin päivän iltana meneen kohti Phukettia. Meidät kutsuttiin sitä Tapanin päivä seuraavana päivänä niin sinne valmiuspäällikkökokoukseen, jossa tämä koko operatiivinen järjestely annettiin Finnairin tehtäväksi. Tämä valmiuspäällikkökokous veti valtiosihteeri Volanen ja kiitettävästi vetikin koko viikon ajan eteenpäin. Eli siellä alkoi olla sitten matkatoimistojen edustajat, SPR, HUSSI, kaikki mahdolliset, mitä mukaan saatiin. Eli se homma alkoi selkeytyä, kun pikkuhiljaa ruvettiin tajua, mikälainen katastrofi se on oikein meneillään. No se tuli heti kättelyssä tiedoksi, että kaikki tuodaan pois sieltä, mitkä vaan kynnelle kykenee. Eli ketään ei jätetä jonkun papereiden takia tai rahan takia sinne. Päinvastoin koneet yritettiin saada niin täyteen kuin mahdollista. Eli siellä henkilökunta vielä kierteli kentällä asemarakennuksessa ja katseli, että jos siellä joku Eurooppaan päin lähdössä, niin koneeseen vaan, jos meillä tilaa oli. No se kyllä tiedettiin jo sitten siinä vaiheessa seuraavana päivänä, että kaulakki oli häipynyt kartalta kokonaan. Aurinkomatkojen toimisto oli häipynyt kartalta kokonaan. Ja ihmisiä oli hukassa vaikka kuinka paljon. Mutta sitä ei todellakaan tiedetty, että kuinka paljon noin niin kuin lukumäärällisesti olisi ollut joko menehtyneitä tai sitten poistu tuotavia vielä. Mutta se alettiin tajua, että siellä tuodaan myös sinkkiarkuussa ihmisiä aika paljon kotiin päin. Sieltä tuli kaikkiaan muistaakseni 3300, josta Finnair toi noin 2700 ihmistä näillä 11 lennolla pois. Ja osittain siinä hoidettiin asiat sillä, että ihan selvällä maalaisjärjellä. Ja sovittiin, että tehdään kaikki voitavaa, mitä pystytään tekemään. Sen jälkeen, mitä tulee niiden lupien hankkimiseen, jos tarvii, niin hankitaan. Sama oli kustannukset. Valtioneuvosto antoi aika vapaat kädet siinä puolesta. Rahoja ei tarvinnut ruveta laskemaan näiltä osin ollenkaan. Ilmailuhallinto oli hyvin mukana tässä, mukaan lukien se sairaalakoneen tekeminen ja varustaminen. Finnair toi jo sinkkiarkkuja ja se järjestely siitä, että miten niitä tehtiin tällä kentällä, sitten saatiin kunniakkaasti pois ja arvokkaasti pois ne tuolta koneesta, niin se vaati oman osansa. Eli osaan koneesta vietiin tuonne tekniikan puolella halliin ja otettiin kaikki nämä siellä pois ja sitten sieltä lähdettiin jonossa tulemaan ulos. Ja se myös omaisten murhe ja suru, mikä täällä paikan päällä hyvin ilmeni, niin, ja hätä myöskin niistä sellaista ihmistä, joita ei siihenkään mennessä löydetty eikä tunnistettu, niin se oli kyllä ihan käsin kosketeltavaa. Se oli sellainen, että sanotaan, ei siihen karskin pikin ihminen niin pystynyt sitä silmät kostumatta katselemaan.
oliko päivä kaksi, kun niitä lentoja oli tehty, niin alkoi ulkomailta tulee lähinnä no Euroopasta kylläkin tarjouksia siitä, että he voisivat palvella meidän matkustajia tuoda tänne, ja hinta oli hillitön. Ja näitä soittoja tuli, ei ollut yksi eikä kaksi, vaan niitä tuli monta. Mutta me pärjättiin omillamme kyllä, että ei tarvinnut siitä huolehtia. Ja Finnairhan oli tai on velvollinen suorittaa tämmöiset hätäapulennot tai evakuointilennot, jos niitä tulee. Ja tämä on sen hyvä puoli justiin, että Finnair on edelleenkin valtion enemmistö omistama SPR:n kanssa, ja varsinkin tämän katastrofiavun päällikön Kalle Löövin kanssa, kun ollaan tunnettu vuosikausia toisemme Valkeakoskesta, molemmat kotosi, ja samalla aaltopituudella muutenkin pyörittiin. Kalle kun kysyi, että voisiko viedä lääkkeitä, voisiko viedä jotain muuta tarvikkeita sinne ohi virallisen kirjanpidon, niin nehän järjestettiin. Eli kaikkea edelleen siihen maalaisjärkeen vedoten, niin kaikkea mitä tarvittiin, vietiin, ja sitten jälkeenpäin ruvettiin miettimään, että olisiko sitä saanut viedä. Mutta kun tiesi, että se oli avuksi siellä päässä, niin se oli pakko tehdä.